Hei, tänään näytetään miten vaihdetaan tiiviste rättipatteriin. Joskus rättipatterit voi lähteä vuotaan ja se näyttää tältä. Tässä tämä vuoto on jatkunut jonkin aikaa ja useimmiten vuotokohta on tuossa liitoksissa. Tähän on kytketty lämpimään veteen, että saattaa vuotaa se tiiviste sieltä välistä. Se alkaa sillä, että katkaistaan vedet ja se vähän riippuu aina asuntokohtaisesti, missä nämä vesisulut on, mutta täällä ne on täällä luukun takana. Tuo luukku avautuu vain painamalla sisään ja tuossa on tällainen kiinnikehaka. Se avataan täällä ylhäällä sulut ja laitetaan kiinni. Laitetaan kaikki. Se kannattaa lähteä siitä kylmän veden tai lämpimästä vedestä, koska jos joku käyttää vettä, niin se ei sitten polta itseään. Noin. Aika tiukassa oli. Menee noin poikittain. Pitäisi olla vesi poikki. Testataan. Joo. Ei tule vettä. Sitten tarvitaan jakoavain. Ja sitten on hyvä sitten lopuksi poistaa kaikki tuo kangasta pois tuosta pinnalta. Toinenkin auki saman tien. Joskus näitä on hyvä vuorotellen avata. Sitten ihan käsiin nyt joo. Sitten laitetaan kauan, mutta suihku seinään. Tää liikaa vettä. Näissä on vanhat tiivistit on tällaiset. En tiedä nää varmaan jotain heikompaa laatua tai sitten se huipputiiviste, mitä näissä käytetään, niin se on tää Teflon tiiviste. Ja tän pitäisi kestää pitkään, mutta en tiedä sitten näistä en ole varma, että onko nämä hyvälaatuisia tai miksi ne menee rikki noin helposti. Se toissa, niin se tiiviste on ihan muhennosta. Pienellä messinkiharjalla voi vähän messinkiharja ei tee vahinkoa niin paljon tuohon jengoihin. Tästä. Varsinkin nuo kosketuspinnat, niin se tiiviste tulee, niin ne on hyvä putsata aika hyvin. Laittaa varalta vielä VD40.
Ei haittaa mitään. On nämä tiivisteet ja 2 tällaista valmiiksi. No, se karkasi. Noin. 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 Ja lähtetään karsta tästä pois. Tää on jo jonkin aikaa vuotanut täällä. Tää on jo vuotanut jonkin aikaa, koska tää karsta on näin paljon. Tää vaan tulee. Tuossa vedessä on aina kalkkia tai jotain vastaavaa, niin sitä tulee aina paljon. No niin, nyt olen laittanut noin paikalleen, noin mutterit ja kiristänyt taas molemmilta puolilta. Ja tässä on hyvä varmistaa, että ne menee oikealle kierteelle, ettei toi mutteriosa tuossa kiristysosa mene sillä vinoon. Tässä on aika paljon tätä karstaa edelleen, mutta se on tällä tavalla takaosassa toi sillä näy. Ja nämä vielä kertaalleen tarkistetaan ja putsataan ennen kuin tää voi luovuttaa asiakkaalle. Mutta kokeillaan vesiä päälle. Laitetaan vedet päälle. Noin. Ja nyt on hyvä, jos saman tien kokeilla huuhdella toi. Se huuhtelu tarkoittaa sitä, että se tulee rättipatterin sisältä. Noin. Tuo ruskea vesi on sellainen, mikä saattaa joskus tuhkia rättipatterin ja
se heikentää sen tehoa. Ja avaamalla vaan tuota toista hanaa vähän, niin se käänti hiihtelee se. Se on se kiertopuoli. Odotetaan sen aikaa, että se kirkastuu. Samalla nähdään, vuotaako tämä. Tää jo kuumenee tää baksteri huomattavasti, mutta ei ainakaan pisaroita näy. Tänne järjestelmään muodostuu levää ja kaikkia epäpuhtauksia joka tapauksessa, mutta ei ainakaan mitään haittaa, tuoda sitä huistella. Laitetaan tää toinenkin auki, on molemmat auki. Noi venttiilit on auki, kun ne on putken suuntaisesti. Ja saadaan hyvä vesi on aika kirkasta ja kylmävesi toimii. Näissä on aina hyvä tarkistaa, ettei näissä tule vuotoja. Sitten kun näitä laittaa kiinni ja auki, niin silloin hyvä käyttää valoa. Ei näy mitään pisaroita. Tää voi laittaa kiinni. Ja vielä katsotaan, että jos siihen jää sormenjälkiä tai jotain, niin paperilla voi pyyhkiä niitä pois. Ja nyt vedet on päällä. Ja katsotaan vielä, että vuotaako tuohon näkyykö mitään. Mistä? Tää on hyvä kokeilla paperilla. Talouspaperi tai vessapaperin pala ja kokeilla. Näin. Vähän tietysti jotain, mutta ei se vaan sanottavasti. Ei mitään. Ja siinä oli siis rättipatterin tiivistys näin lyhyesti. Mutta jos ette osaa näitä asioita itse tehdä tai ette luota omaan tietotaitoon, niin kannattaa jättää tietysti tällaiset asiat sitten ammattilaisille oikein putkimiehille. Kiitos!